tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi tämmönen kiva ajelusää, tämmönen tosi keväinen sunnuntaipäivä. Tosi lämmin, tuolla plus 17 astetta tulkoon. Pakko päästä vähän kuluttaa kumia tonne tien päälle. Tänään MT-09 ja Nude jää talliin. Et mennään ajelemaan vähän Yamaha R7. Mä en oo sillä pyörällä oikeastaan päässyt vielä kunnolla ajelemaan kertaakaan. Eli mun seuraksi lähtee tänään ainakin Dima tällaisen GSR:llä. Ja tässä on R7. Mulla on tämmönen pieni operaatio tässä. Mä laitoin nää sivutankin gripit. Ja ne ei oikein pysynyt, niissä oli tosi huono liima. Nää täytyy irrottaa tästä. Et tässä auringon voi olla vähän repinyt näitä irti, mutta täytyy varaa vähän enemmän aikaa, että saa nää kaikki pois ja asennetaan uusiksi noin sivugripit. Mut kiva päästä tällä moottoripyörällä ajelemaan. Mä en oikeastaan muuta kuin tuot Jyväskylästä tuonut tänne talliin tän pyörän. Käydään vähän sisään ja näitä kumeita. Tässä on vielä DB-killeri tosiaan kiinni. Et ensin hoidetaan sisäjohuolto ja sisäjohuollon jälkeen vasta toi DB-killeri irti, niin saadaan täydettä aineet tästä pyörästä. Sain otettua ton talvivuoren tai lämpövuoren tästä mojeltakista pois. Ihan vielä mä en nahkarot sillä päälle, että ajellaan sen verran myöhään asti muistin tänään, niin saattaa tulla vähän kylmä sitten tommosessa nahkarotsissa, niin pistää tää kangastakki päälle. No Dima, sä oot yksi ensimmäistä mun frendeistä, joka näkee tän mun MT-09 liven, niin mitä mieltä sä oot tästä? Sairas sääni, hyvä väri, tosi nätti näköinen ja aggressiivinen. En mä tiedä, kaikki puolin niin nätti pyörä, että haluis kyllä itselle. Joo, tällä on nyt päässyt ajelemaan viime aikoina vähän enemmän. Tykän nyt tosiaan tosi paljon tästä pyörästä. Mut tosiaan pidän puheet, lähdetään tien päälle, lähdetään R7 ajelemaan. Päästään just tänne isolle tielle. Lähdetään ajaa tästä tuonne Porvoon suuntaan, mennään Söderkullaan ja sieltä tulee vielä yksi frendi ajelee mun ja Diman kanssa. Täällä on kyllä just sopiva sää, täällä on niinku ihana tuuli, viilentää just sopivasti, mutta ei kuitenkaan ole semmonen niinku kylmyys. En muista milloin viimeksi on ajanut kyykkypyörällä, mutta voin kyllä sanoa, että motorilla on aika jees, mutta tuolla pikkuteillä niin alkaa kyllä selkää tuntua. Et ei kyllä ole mistään ergonomisimmasta päästä, mutta tosi siisti ajaa ja kyllähän tää on tosi sporttinen tää pyörä verrattuna vaikka johonkin MT-07. Päästään vähän korkeampiin nopeuksiin täällä tiellä. Hetken aikaa tässä Porvon motoria pitkin tosiaan. Tuolta tulee yksi frendi, jolla on BMW S-tonni RR. Tosi siisti moottoripyörä. Iso tonninen kyykky, niin kiva nähdä tätäkin moottoripyörää porukassa. Kerran aikaisemmin käyty ajelee isolla porukalla tossa viime kauden lopussa. Just ennen kuin ajokausi päättyi, niin käytiin isolla porukalla. Niin näki silloin viimeksi tää S-tonnista. Täällä isolla tiellä tää kyykkypyörä kyllä on aika jees. Vähän toivois vaan, että tästä lähtis tottakai enemmän ääntä. Et mä kävin silloin Yamaha Centerillä koeajan tän moottoripyörän. Siinä oli tää tismalleen sama putkisto, mut siinä ei ollut DB-killeriä. Että toi DB-killer rajoittaa tosi paljon moottoripyörän ääntä, niin tuntuu niinku, kuulostaa tosi kesyltä, mut tässä on kuitenkin tosi paljon tehoa. Tää on 7-tonen iso pyörä. Mut ei tässä sen kummempaa tylsää motoria joo. Mä leikkaan seuraavaksi klipin tonne Söderkullan puolelle. No niin, mestolla aletaan olla. Täällä näkyy muitkin moottoripyöriä. Sää vetää porukkaa puoleensa. Ollaan tuohon S-Marketille parkkiin ja pitäisi vielä toi yhden frendi tulla tähän messiin tosiaan liittyä ajeluun. Yllättävän easyltä tuntui kyllä toi motoripätkä täällä pyörällä. Vähän tuntuu alaselästä, tottakai ei oo yhtään kroppa tottunut tämmöiseen pyörän niinku ajoasentoon koenut just tuolla Nudolla ja MT:llä enimmäkseen. Tää R7 näyttää niin tyylikkäältä. Tuo on pysynyt tosi hyvin puhtaan. Tossa on toi korrekin pinnoite, minkä mä laitoin tähän ennen kuin ajokausi alkoi. Pitäis tehdä sama tälle Dimankin GSR:lle. Pysyy noin valkoiset katteet puhtaan sit vähän pidempään. Pitäis tosiaan katsoa tääkin, pistää koneeseen kiinni, katsoa toi Rapid Wire Keyvoin se tuuli, mitä se on tehnyt tälle. Ja laittaa se niinku base mapiksi, niin sit toi Rapid Wire Keyvo alkaa niinku tekee vielä lisää uusia morauksia, jos kokee tarpeelliseksi. Tuohon nykyiseen mappiin, mikä siinä on. Tosi nätti sää, plus 17 astetta, tosi lämmin aurinko. Nyt tuli ajeluporukkaa yksi pyörä lisää. Tämmönen törkeä siisti BMW S1000 RR.
ja hälyttömän siisti väritys. Tääkin pyörä on niinku ihan viimeisen päälle, löytyy hiilikuitua, löytyy pikku kaatumatappeja tuolta. Tosi makeen näköinen. Mun muistaakseni tää taisi olla 2012 vuosimalli. Tykkään näistä Vonne TB:stä, nää on siisti näköiset, tosi sporttiset. Kun tää pyörä on liikkeessä, niin näyttää tosi siistiltä. Mut tosiaan Sebun pyörä sai tän viime vuoden puolella ostettu itselleen. Miten sä oot tykännyt moottoripyörästä tähän asti? On ollut ihan täydellinen. Syöttää liekkiikin, se on nähty pari otteeseen. Mut ei tässä kummallisempaa, me lähdetään liikkeelle tässä tosiaan. Me otetaan vielä yksi frendi mukaan, Ansi tulee sen Kawasaki Z 800:lla. Ja sen jälkeen mennään varmaan tonne Espoon suuntaan ja toi Bodom ympäri. Lähdetään liikkeelle. Pistä bemari vähän käyntiin, kuunnellaan miltä kuulostaa. On tullut aika ilkeä kuulonen. Alcantara sata penkkivit. Se on pari kevaria. What's up? Mitä ei? Niin mä sanoin, että äijällä on kunnon Alcantara penkki siinä takan. Kunnon. Ei mitään tappeja. Pehmeä nahkapenkki ilman tappeja. Vahaa kuin nopea GoPro. Saatiin viimeisen lisäyksen nyt. Tamsi vielä tänne mukaan se Kawasaki Z800:lla. Dima tuolla tankkailee pyörää. Saadaan se liikkeelle tästä, niin mennään ajelemaan tuonne Espoon suuntaan. Rätkät näyttää kyllä niin hyvältä. Varsinkin tää bemari. Mulla on ollut pitkään scopeissa, että hommais tämmösen joskus. Tää herättää ristiriitaisia mielipiteitä tää keula tässä, kun nää ajovalot on niinku epäsymmetriset. Mä itse tykkään tosi paljon. Tässä pyörässä löytyy quickshifter vielä. Sen huomaa tuossa motorilla ainakin kun ajaa ja upshiftaa tällä pyörällä, niin lähtee räväkät täällä. Tosi siisti pyörä kokonaisuudessa. R7 on nyt tää kilventellinen, niin se nyt olisi vielä tämmönen viimeinen modi, mikä pitäisi muuttaa. Tuo aika ruma. Vilautaa ulkonäköä aika paljon, kun tuossa on muuten tommonen tosi siro ja tyylikäs perä, niin tää kilventellinen viestä luukkii tosi paljon. Et täytyy keksiä sille sitten, että RG:llä ainakin myydään tommosia kilpitellinen, mitkä on vähän siroman näköisiä. Nyt on prätkät tankattu ja lähdetään tuonne Espoon suuntaan ajelemaan Bodomjärveen ympäri. Tää saapuu vihdoin tänne ajopaikoille. Tosi hyvä fiilis, täällä on tosi hyvä meininki tien päällä. Ja
sääkin on niinku ihan täysin meidän puolella. Siitä on kauan aikaa, kun mä kävin heittää tämän reissun tässä Bodomin ympäri. Täällä on yllättävän hyvässä kunnossa tiet jo. Et täältä on aika hyvin lakastuneita teitä ja näin. Pikkusen on vielä soraasu muuten, että joutuu vähän katsoa, missä kohtaa antaa kaasu ja näin. Mut muuten kyllä tosi hyvässä kunnossa tää tie. Tosi kiva, että sai taas tämmösen pikku ajoporukan messiin ja aloittelee tätä kautta niinku kunnolla. Väki vähän innostuu taas ja pääsee kuvailemaan hyviä vlogeja. Tekee kyllä hyvä päästä moottoripyörälle, tää on kyllä niin terapia oikeastaan. Ajelu täällä maantiellä varsinkin. Pääsee pois tuolta niinku keskustan sykkeestä vähän tänne metsien puolelle, hengittelee raitista ilmaa ja jotenkin tuntuu, että mieli lepää niin hyvin kuin ajelee prätkällä. Mut toi mun frendi Sebun toi Astoni RR, toi on kyllä ihan sairas pyörä, kunnon tehopesä. Pakko kyllä päästä tyyppää tuota senkin pyörään, se lupas antaa mun jossain vaiheessa testailla sitä. Pääsee vähän koettelemaan, mä en oo aikaisemmin edes ajanut tommosen Astoni RR:llä. Et ihan mielenkiintoista päästä sit tommoskin bemariin testailemaan. Moni muitkin motoristeja tänään liikkeellä just. Tää on kyllä semmonen päivä, että tää ei kyllä kannata skippaa niinku ajelun suhteen. Tässä on tää uimorannan alue. Tosi nätti sää, täällä on paljon porukkaa. Tosi kivan näköistä. Mutta on kiva reitti tosiaan tämän Boromjärven ympäri oikeesti. Tää on just niinku, ei oo mikään kauhean pitkä matka. Tässä on just tämmöstä niinku mutkaa joo tosi paljon. Tämmösiä kivoja mutkia prätkällä ajella. Tää on kyllä tosi suosittu reitti motoristien keskuudessa. Alkaa pikkuhiljaa nurtsikin näyttää vihreältä. Tämmösiä kunnon kevään merkkejä. Lähtee nämä harmaat maisemat pois. Vähän mielikin virkistyy. Täällä on siistin näköinen kartano tossa. Tosi kivoja maisemia täällä. Ja tää on varsinkin niinku ruskan aikaa, silloin kun on syksy ja tulee tänne ajeleen, niin tää on tosi siisti tie. Tosi siisti näköinen ruskan aikaa. Ja tässä näkyykin tää Bodomjärvi tossa oikealla. Tosi siisti näköistä. Mennään tästä vielä, jatketaan suoraan eteenpäin. Tää perusosuus päättyy aika lailla tämmöseen kunnon pitkään suoraan, mikä on tosi houkutteleva. Otetaan vaan. Nyt pikku venyttelytauko. Täällä ainakin Sebul vissi vähän hartiat jumissa. Meidän keräilee voimia. BMW 9T. Kyllä, mä oon bemaria testaa. Siinä on sit osataska, niin älä heitä pointtiin. Okei. Okay. Joo, kyllä mä oon tässä pienen pätkän tyyppää tota, jos ei uskaltaa antaa. Jotain kun rain mode on päällä tai jotain. Näytä vähän bemaria, minkälaisia varusteita tästä niinku löytyy. Ei tässä on oikeastaan muuta kuin ajomoodit ja quickshifteri, että tota, ja servisevalo palaa. Ei siis sen vaihde näyttö. Se on hyvä olla. Mm. Pistetään tosta race. Kyllä sä ton handlat. No niin, eli nyt olis testis BMW S1000RR. On kyllä jykevän tuntunen pyörä. Tosi hyvä tuntunen kaasu. Tosi hyvä kaasutuntuma tässä pyörässä. Tosi jykevä tuntunen. Pakko ottaa kyllä vähän iisisti. Mä en ole ikinä aikaisemmin ajanut tämmöisellä pyörällä. Joo, teho löytyy tuntee, että tää pyörä haluaa oikeasti kulkee. Tässä on tosi paljon tehoa. Nää on nää tonniset jotain ihan omaa luokkaa. Muista kun mä ajoin ensimmäistä kertaa tonnisella pyörällä. Ja sen jälkeen mä ymmärsin niinku, et mikä se tehoero oikeesti näissä on. Verrattu just mulla oli toi Yamaha R6 ja Yamaha R6R, niin huomas mikä se tehoero oikeesti näissä tonnisissa on. Ihan
ihan törkeä siisti täällä tässä pyörässä. Tää quickshifter on ihan sairaan tuntunut tässä pyörässä. Tää tuntuu jotenkin tosi smoothilt niinku lähtee kiihdyttää tällä pyörällä. Jotenkin tosi stabiili tuntunen niinku tonniseksi. Mä en tiedä niinku, onko toi ohjausiskari vai mikä tässä on, mutta tosi hyvän tuntunen pyörä ajaa. Sairas pyörä, ihan sairaan tuntunen. Vittu tää on hauskaa ajaa. Toi runko tuntuu tosi niinku jykevältä. Mä en tiedä onko toi ohjausiskari vai mikä, mut niinku vaihteiden vaihtaminenkin tuntuu jotenkin vitsi hyvältä tossa pyörässä. Ihan sairas vehje, kunnon tappu vehje oikeesti. Todettiin nyt, että ihan sairas vehje tää Bemari S-tonni R. Ihan älyttömän siisti pyörä. Mulla heräs semmonen pieni kipinä, et tämmönen pyörä tallis voisi joskus ollahan siistiä. Vaikka MT 09, osta toi. Tosi siisti tuntunen pyörä. Ei mitään, suuret kiitokset Sebulle, että me sai tyyppaa se pyörää. Ja tosiaan, Sebu on nyt liittynyt tässä viime vuoden puolelle meidän ajoporukkaa. Sebu on töissä tuolla Motorradilla. Eli jos tarvii moottoripyörää ja käytettyä moottoripyöriä, niin ehdottomasti Sebulle vaan yhteydenottoi sitten. Et Sebu palvelee tuolla Vantaan Motorrad-toimipisteellä, niin sinne vaan tekee prätkäkauppaa sitten. Nyt on tosi kovaa kysyttää näistä prätkistä. Nää lähtee käsistä tässä kauden alussa varsinkin. Et ehdottomasti nettimoto vaan vinkuu, jos on prätkäkuumetta. Ja Sebulle yhteydenotto, jos löytyy Motorradin kautta semmoista prätkää kuin itse haluan. Mutta ei tässä sen kummempaa. Vlogi nyt oli aika lailla tässä. Mulla on kaikki mun GoPron akut käytetty loppuun, niin mä lopettelen video tähän. Myönnän tästä jonnekin välipalalle. Oli tosi siisti päivä. Tosi siistiä reitti oli, tosi siistiä, että sai porukkaa nyt messiin tänne ajeleen. Ja todennäköisesti seuraavassa videossa sitten otetaan vähän tätä Husqvarna Nuda-ajelua. Katsotaan minkälainen pyörä saatiin tosiaan kasattua tuossa talven aikana. Et täytyy antaa vähän Nudallekin rakkautta, ettei voi pelkästään näillä Yamahoilla mennä kuluttaa renkaita. Mutta ehdottomasti, jos haluat jatkossa nähdä moottoripyöräkontenttia, paina tykkäystä, tilaa kanava, käy myös seuraa IGS UFGn sivuun. Et mä päivittelen IGhen kaiken näköistä moottoripyöräkontenttia, varsinkin tässä kesäaikaa, kaikkea siistiä tonne storeihin. Mutta tosiaan kaikille sinne turvallisia ja nautinnollisia kilometrejä, ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!